Tiedätkö sä sen tunteen, kun sulla on tylsää ja sä et keksi mitään tekemistä? Mulla on sulle ratkaisu. Nimittäin HypeHype. Tää on ilmainen sovellus, jolla sä voit tehdä tosi helposti omia pelejä. Tää löytyy myös tutoriaaleja, eli pelien tekeminen ei ole koskaan ollut näin helppoa. Ja tää sovellus toimii samalla lailla kuin TikTok, eli sä voit selata muiden tekemiä pelejä ja sä voit myös alkaa pelaamaan muiden tekemiä pelejä. Tässä on myös multiplayer, eli sä voit pelata muiden tyyppien kanssa. Sä voit myös remixaa muiden pelejä, eli tehdä niistä omia versioita. Pelejä sä voit tehdä muuten ihan missä vaan. Vaikka sohvalla, keittiön pöydällä, vessassa, saunassa. Tai sit ihan missä vaan. Lataa HypeHype mun profiilin kautta ja seuraa mua siellä, nimittäin iso juttu tulos.